En mä ole kyllä kertaakaan miettinyt niitä euroja. Että kyllä mä oon ajatellut sen, että tästä on ollut niin iso hyöty, että ne eurot on ollut tässä aivan toisarvoinen asia. Tuossa sijoituksessa siinä on niin kuin hyvät pointit, että me ollaan markkinoitu myös sitä sillä, että kun joku siihen niin kuin jollekin tarjota, ollaan me sitä tarjottu, että kaikkea tuomasta aloitteesta, että tämä on niin kuin sijoitus sun omaan pääomaan, mutta totta kai siitä myös yritys sitten hyötyy, että johtaminen paranee. Mutta siihen on, että se on myös omaa pääomaa. Mutta ehdottomasti vastinetta rahalle. Kyllähän coaching tuo varmasti ihan niin lyhyelläkin niin ajanjaksolla takaisin sen investoinnin. Ja varsinkin niin pitkällä ajanjaksolla niin ehdottomasti on se arvokasta. Ja kyllä jo se voi riittää, että on se yksi oivallus. Ja se jo maksaa itsensä takaisin, mutta kun niitä oivalluksia tulee sitten paljonkin, niin kyllä se on hyvä ROI. Mä en sinänsä kiinnitä huomiota Juhan laskuihin, koska mä uskon, että se sijoitus, mitä me siihen laitetaan, sijoitus niin kuin aikana, mutta sijoitus ihan investointina rahana on sellainen, että aika pienelläkin päätöksellä, joka on parempi sen coachingin johdosta tai sen johdosta, että mä pystyn sparraamaan eri vaihtoehtoja Juhankaan, maksaa kyllä itsensä aika moninkertaisesti takaisin. Mä näen coachingin sijoituksena tosi hyvänä sijoituksena. Et jokainen euro tulee, mä uskon, että se tulee useamman niin kuin moninkertaisena takaisin. Et mä uskon muutenkin, niin kuin, että se leadershipin ja että ihmiset ymmärtää mihin, että on se selkeä suunta, mihin mennään. Ja sehän vaatii sitä leadershipia, just että saadaan ihmiset niin kuin kommunikoitua ymmärtämään, että mitä me tehdään. Kun se on selvillä, niin silloin ollaan tosi vahvoilla. Siitä on mulla paljon käytännön kokemusta. Se maksaa itsensä moninkertaisesti.